mistään politiikasta. Osmo on tullut samana vuonna, mutta eihän minua mikään kuntapuol kiinnostunut. Minua kiinnosti kulkee se, että kun puikkarihmis on tanssi ja pääsi tanssiloihin ja sitten rupesi riijoamaan tuota Raimoa jossain vaiheessa. Ja semmoinen on se minun 60-luvun, että en sillä tavalla niin tiedä näistä tuota asioista, mutta semmoinen juttu on tästä ajasuora kävele -sloganista. Kaikki muistatte varmaan sen kortin, missä luki ne joutselet. Sitten kun me oltiin tuolla Belgiassa Octopus-kuoron kanssa retkellä, ja siellä oli, sitten kuljettiin katuja pitkin ja sitten siellä oli semmoinen kortti, missä paljon on sikäläisiä kortteja myyty. Nykäs sen Pentti otti ja laittoi sinne niihin korttien sekkaan yleensä semmoisen kortti, missä luki ajasoida, kävellä aina kutsuu keitelle. Että en tiedä kuka sen löyti sitten sieltä, mutta se oli semmoinen mukava juttu minusta, kun vietiin keitelle, että sinne Belgian toreille, kadulle. Kanssa sitten aloitin syyskuun alussa 69, että syksyllä tulee tasan 50 vuotta. Iltapimeessä ja hämärässä katsottiin, että on tämä kyllä aika hämärä kylä, että kun kaksi lamppua oli, toinen oli kunnantalon pihassa ja toinen oli paloaseman pihassa, että eiköhän tähän katun valot pitäisi saada. Marja-Leena Lempinen kertoi sitten tämmöisestä Pentistä, joka karjaketjussa äkeissään teki töitä ja purki vesipumppua ja mietti, että mitähän tämän kaltaiselle pikkukunnalle pitäisi tehdä, että ehkä teollisuus, jos tulisi muutama tehdas kylälle, niin johan tulisi työpaikkoja ja kylä muuttuisi. Ja mä huomenna meinasin sitten kyllä viitata vähän, että sotien jälkeisenä aikana niin täällä elettiin ihan samalla lailla kuin maaseudulla yleensä, eli silloinhan muun muassa ei ollut mikroja, videoita, kännyköitä, digikameroita, sähkövatkaimia, A-klinikkaa eikä muuta tämmöistä. Oli kansakoulun opettaja ja flanellipaita, taisi olla joku susi pari ja Tuuri Juoppo, oli mäntysuoppaa ja oli joku pontikan keittäjä ja tiedotuksen hoiti maaseudun tulevaisuus ja juorlämmät. Ilmeisesti oli silloin sotien jälkeen ajalla vähän tällaista. Minun ensimmäinen muisto on, kun Erkki Soinin kanssa sitten aloitin syyskuun alussa 69, että syksyllä tulee tasan 50 vuotta. Iltapimeessä ja hämärässä katsottiin, että on tämä kyllä aika hämärä kylä, että kun kaksi lamppua oli, toinen oli kunnantalon pihassa ja toinen oli paloaseman pihassa, että eiköhän tähän katun valot pitäisi saada. Ja kunnalla ollut rahaa eikä budjetoitu, niin ruvettiin ja kerättiin. Ja mä luulen, että Laajoskunti oli siinä jonkin verran mukana ja jopa seurakunta antoi rahaa. Ja samana syksynä saatiin sitten jo vähän valoja. Tähän ihan sivuhyppäys, kun tuonne Lapinlahdelle saivat kylävalot ja kunnansihteeri, tämä oli ensin suuria eroja, niin siellä Alfred Tenhunen, niin kunnansihteeri hoiti, katkasin pantiin kunnantalolle ja kun Lapinlahden kylä, kirkunkylä valaistiin, niin Alfred sytytti valot, kun hän lähti vaimonsa kanssa iltakävelylle ja kun lenkiltä tultiin, niin valot sattui. Meillä ne palot kyllä jatkuvat. Sitten oikeastaan voitaisiin mennä sitä 60-lukua sillä lailla eteenpäin, ennen kuin sinä tulit, että tai siinä vaiheessakin, että kun Ruotsiin muutto oli Suomessa, joka paikassa, muun muassa täytyy sanoa, että Markun siskon perhe asuu edelleen Göteborgissa, niin mitenkä se Keiteleellä koettiin ja muistaako nyt joku, että mitenkä se vaikutti, lähtikö paljon? Paavo, sinulla eniten tästä. Kyllähän se vaikutti joka tapauksessa ja sitten vielä Etelä-Suomeen ja tietysti opiskelemaan. Ja suuret ikäluokat just siinä valmistajalla ja sitten kuitenkin siihen asti on tavallaan niin kuin maatalous ollut se, joka tarvittiin ja koko ajan asutustiloja ja muuta niin perustettiin. Ja sitten kuitenkin tulikin, että nyt on ylituotantoa ja pellopakettiin ja mitäs tässä nyt. Kyllä se varmaan meidänkin ikäluokka ja vähän nuorempi, niin kyllä sitä, jotka tänne jäätiin, niin kyllä se koko ajan varmaan poliitti, että miten. Ja kun sitten sieltä kuitenkin kesällä tuli joko Ruotsista tai Etelä-Suomesta, niin Volvolla ja sitten oli jo semmoinen matkaradio, jossa oli levysoitinkin, kun se kädessä kävi sisälle, niin se tuntui, että nyt tässä ollaan kyllä kakkosluokan porukka täällä. Mutta en tiedä sitten,
osa nyt sieltä Ruotsistakin sitten palasi kuitenkin, että ei se, mutta kyllähän se merkittävästi rokotetaan. Siitähän se varmasti syntyi sitten tämä tarve jotakin tehdä, koska työttömyys oli ja osa kuntaliitospainon jälle. Sen ulkopuolisen paineen alaisena varmasti sitten niitä suuria riskipäätöksiä pystyttiin tekemään. Tähän voisin vielä lyhyesti todeta, että silloin 60-luvun lopulla Ylä-Savon kuntien kesken, kun näitä asioita oli jo puntaroitu, niin Iisalmen torilta lähti joka viikko täyslinja-autolasti Ruotsiin parhaita nuoria työkykyisiä kavereita. Ja täältä nyt ainakin meidän Tauno Tarvainen kummisetäryhmään tultuva, Ruotsista tultuva, niin oli kyllä täysin henkeä ja veren työpaikkojen aikansa kannalla. Ja muun muassa työvoimapiirin päällikkö Arne Marttila sitten aikanaan totesi, että Tarvainen järjesti itselleen työpaikan sitten täällä. Hän pääsi suksitehtaalle ensimmäisenä työntekijöiden joukossa. 80-luvulla, kun vielä myöttiin kunnan mehtakaappa tehtiin, niin pantiin eot, että ei saa tulla moto, vaan miestyötä. Jos mennään pikkasen kuitenkin taaksepäin ajassa vielä, ja kun sitä 60-luvun loppua elettiin, niin silloin oli ajat todella tiukat ja suunniteltiin niitä kuntaliitoksia. Keitelettä oltiin liittämässä Pielavetteen ja Viitasaareen, ja kuntalaiset ei tietenkään halunnut liittyä mihinkään, ja ei etenkään Pielavetteen. Se on se, sanoisinko nyt näin, että tämmöinen Suomi-Ruotsi-ottelu on ollut silloinkin käynnissä koko ajan, eikä ottanut hävitä vieläkään täydellisesti. Ja sitten 69 päätettiin perustaa kunnanjohtajan virka, johon valittiin nuoria, innokas Osmo Kärkkäinen Rautalammilta. Hänen johdollaan valtuusto valitsi kuntaan nelihenkisen kehittämisryhmän, johon kunnanjohtajan lisäksi kuuluivat Arne Saastavoinen keskustapuolueesta, Yrjö Jääskelän SDP:stä ja Tauno Tarvainen SKDL:stä. Ryhmällä oli laajat valtuudet ratkoa yrittäjien saamiseen liittyviä asioita ja jopa allekirjoittaa sopimuksia. Neljä rohkeaa miestä istui alas, ideoi, laittoi itsensä likoon ja ryhtyi toimeen. Nämä miehet nimettiin valtakunnan tasolla keitelleen kummisediksi. Osmolla oli äsken tarinakin, kuultiin miksi se näin on, mutta kohta saat kertoa sen. Kuntaan luotiin kehittyvää keitelle kehittämissuunnitelma. Sen tavoitteena oli luoda uusia työpaikkoja. Keskustapuolueen kunnallisjärjestön helmikuussa vuonna 1966 pidetyn kokouksen pöytäkirjan mukaan viimeisenä epävirallisena asiana keskusteltiin kunnanjohtajan viran perustamisesta. Järjestöväki oli kovasti myötämielinen viran perustamiselle. Sosiaalitarkastajan virkaa ei vielä katsottu tarpeelliseksi. Kunnanjohtajan viran perustamiseen johti halu puolustaa itsenäistä Keitelettä ja välttää kuntaliitos. Keskustapuolueen kunnallisjärjestön pöytäkirjasta lokakuuta 1967 voidaan lukea seuraa. Kunnanhallituksen puheenjohtaja Arne Saastavainen selosti ja antoi tilannekatsauksen nykyisestä kuntaliitosasiasta, joka koski lähinnä Viitasaaren ja Keiteleen yhtymistä. Asiasta keskusteltiin vilkkaasti, mutta asiallisesti yhteistä hyvää katsoen. Keiteleläiset ja varsinkin kunnan luottamushenkilöt uskoivat, että Keiteleellä olisi itsenäisenäkin edellytys elämiseen. Tästä uskosta heräsi ajatus laajat valtuudet omaavasta työryhmästä, joka loisi eteenpäin. Lautakunnalla oli oma rooli siinä alussa, mutta että kehittämisryhmä pani asioita paperille. Ja kerronko minä samalla näitäkin maaherran tapauksista? Joo, silloinhan oli todella kunnallislaki niin, että takaukset piti alistaa lääninhallitukseen. Ja maaherran rooli oli siinä varsin keskeinen. Ja kun maaherra Hölttä oli innokkaasti ajanut täälläkin pakkoliitosta, ja niin mehän mentiin hänet pyytämään kehittämisohjelman suojelijaksi. Tämä Helsingin reissu, niin sehän tähdettiin ennen kaikkea pääministeri Ahti Karjalaiselle, mentiin esittelemään. Ja siinä oli Katri Helena Eskelinen, joka oli sosiaaliministerinä Siilinjärveltä, niin Katri järjesti tämän pääministeri Karjalaisen tapaamisen. Ja ja sitä kautta saatiin sitten niin kuin Keralle korkeampaan johtoon hyvät yhteydet. Ja sitten kun oli Kerakin aloitti Kuopiossa toimintansa, ensimmäinen kokous oli, jossa kolme johtajaa esiintyi televisiossa, niin me oltiin ihmisenä siellä
kyttäämässä, sitten kun se ohjelma loppui, niin me vietin kaikki kolme johtajaa heti sinne yhteen kabinettiin ja lyötiin harjoituksen suunnitelma, että tehkää ensimmäinen päätös. Koko kerran historia ensimmäinen päätös harjoituksen rahoittamista. Siitä ne lähti. Ei mitenkään vaatimattomasti ole sitä ajattelua. Onko teillä muilla nyt, jotka olette sillä ollut mukana, niin näistä ajoista muistikuvia? Me olemme mukana, mutta oliko se hälyttä silloin maaherralla? Joo, kyllä. Saattaako tässä vähän kovasti juttuja jäänyt mieleen, kun kerran oli sitten tuo tosiaankin päätettävän, että miten paljon lisätään valaistusta tänne. Kun täällä siellä on Kalle, hyvä, se kaikki tuntee, ja muistakin monesti. Kalle sanoi, että no kyllä se on kunnolla. Tuossa kun nähtää Savolan suorassa, niin kirkonnolla noista kuin helvetin peräseinä. Pitää vielä tästä maaherran höntäs suhtautta sitten. Verran kertoo, että kun meillä silloin oli jo Liitosaaren kanssa, vaikka ei ne liitosasia edennä, niin meillä oli yhteistoiminta, mutta yhteiset pikkujoulut pidettiin Ruumosaaressa. Ja siellä oli innokas kuntourheilija, oli Esko Kokki kunnanjohtajana. Niin me siellä pikkujoulussa silloin sovittiin, että perustetaan tuommoinen laturetki tuolla lääkeitelle hiihto. Ja sitten heti lähdettiin pyytämään niin Jyväskylästä, kun Kuopiosta maaherrat mukaan tiedettiin, että Höltä on niin jotain laturetkiä. Höltällä oli kunnia-asia, että kun hän kierti laturetkiä, niin kunnallismiehiä oli aina sitten porukka kantapäällä ja Höltä juoksi tosiaan stadionilla 10 000 ja se meni kuin kärppä vastamäki ja se aina karisti kaikki. Mutta minä olin täällä Keitelellä, ei puhuta keurusti. Keitelellä käynnä myöskin kilpailemassa jo 50-luvulla hiihdossa. Hiidin silloin vajalta 1000 kilometriä, niin minä keputtelin Höllän kantapäällä Liitosaarelle asti ja mentiin saunaan, hän veti repuun ja taisi ottaa sieltä taskustakin jotakin ja sanoi, että heitetäänpäs tittelit pois. Ja kerronpa vielä sitten tuon liimarakenteen takausasia, niin oli taas silloin kerran, kun meillähän oli siis aika hurjaa nämä tuki, kun ensin mentiin osakkaaksi. Sitten rakennettiin hallit, sitten annettiin takaukset koneinvestointeihin. Käyttöpääoman rahoitukseen ei lähdetty mukaan, mutta se koneinvestoinnit taattiin. Höntä soittaa, että nyt täällä olisi taas tämä liimarakenteen asia, että tulisitko ja ota vaikka se toimitusjohtaja mukaan. Me mentään Paavo Lampisen kanssa tapaamaan maaherran. Kerrotaan sitä asiaa Lampinen puoleltaan ja hänellä oli hyvä tausta Orlasta sitten liimarakenteessa. Että sanoo sitten, että jospa toimitusjohtaja menee tuonne eteiseen ja vanha lääninneuvos Mantere oli kolmantena, niin Höltä kysyi, että no mitäs mieltä se lääninneuvos on tästä takauksen vahvistamista. Lääninneuvos sanoi, että maaherra päättää, että maaherra tekee ratkaisu. Höltä sanoi, että kertoo, että kunnallisliitto aika jyrkillä sanakäänteellä varoittaa kuntia takauksista ja kunnallisliiton lausunut, ne on aina vähän tämän saman suuntaisia. Eihän se ole minulle mitään Jumalan sanaa. Minä vahvistan takaa. Tarvittiin maailma ja tarvittiin kerran herran, tarvittiin maailma. Tarvittiin aloitteen tekijä. Aloitteen tekijät. Joo. Elikkä rahaa tarvittiin, tekijöitä tarvittiin. Mitenkäs se olisi se salkkujuttu siellä? Kävittekö te sitä sahaa hakemassa silloin? Sahahanke oli erittäin monitahoinen. Mä en ole kummisetä kirjassa, vaan kun mä kirjoitin tuolta lähinnä Kangasniemeltä tämmöisen kunnan kummitta karhukoulutti. Mä oon tämän kirjan alussa kertona tuosta sahahankkeesta, niin sehän oli vuosia kestävä vaihe. Tietysti se alkoi jo silloin komiteamietinnöstä 1918, jolloin nykymuotoinen valtuusto alkoi. Niin silloin oli jo täällä valtuusto kirjana asettana komitea tutkimaan sahan ja sähkölaitoksen perustamista. Ja siellä oli kunnantalon talonmiestä myöten komiteassa jäseniä. Ja perusteena oli silloin, että nämä sahayhtiöt niin kuin kaikkia rakentajia rokottavat verisesti ja kiskovat tällä sahatavaran hinnalla. Silloin se alkoi se ajatus. No, Yrjö Jääskeläinen oli erityisen innokas aina puhumaan siitä ajatuksen ja
liimarakentajia näihin tulosta lähti, että sahaa on saatana mies. Ja sehän vaati hirveän paljon erilaista. Ensin kartoitettiin metsävarat, niin kuin ne nyt tekee noilla sellutehtailla tuolla Kemiseudulla ja muualla. Sitten piti saada Suomen Pankin hyväksyminen, Metsäteollisuuden keskusliiton hyväksymiset. Ja sitten päästiin Keran kanssa keskusteluihin. Yrittäjiä haettiin sahamiehiä ja ilmoitettiinkin eri kauppalehtejä myötä. Ja sirkkeli sahureita ympäri Suomea ilmestyi. Sitten se oli oma tarinansa tämä ensimmäinen yrittäjä tuolta Lohijärveltä haettiin, niin häneltä se ei ihan onnistunut. Sitten oli mulle tietysti kaikista kerrota se tilanne, kun oli toisen kerran Kangasniemellä kunnanjohtajan valinnassa. Ja en oikein voida kieltäytyä enää sitten, kun ne valitti sinne ja saa oma jää levälle. Ja vielä kaikista hurjin tilanne oli se, että kun Kera oli tehnyt jo meillekin ensimmäiset myönteiset päätökset, niin ministeriö kielsi, että Kera ei saa kuntarahoitukseen enää lähteä. Että yrittäjiä voi rahoittaa, mutta ei kuntien hallinvestointia voi, vaikka se oli lainsäädännön mukaan mahdollista, mutta Keran päätökset piti alistaa ministeriöön. Ja muistan, kun tämmöinen päätös tuli, niin Erkki Salmi kantoi mulle sen lapun ja sanoi, että siihen se kaatuisi nyt se homma. Minä sanoin, että no ei, en nyt rupea kiroamaan, mutta eihän tätä hommaa tähän jätetä. Niin sanoin, että no olette sitten ihmeellisiä, että ettekö te usko, jos tulee tuommoinen ministerin papeen. Minä tutun Yrjö, että tuppas Yrjö käymään toimistolla, ja mutta sinä tunnet tuon Jorma Rantala, varkautuisen kansanedustaja hyvin, ja Sunkku Sunkvist oli kauppa- ja teollisuusministeri. Minusta nyt panet Rantala asialle, ja hommaa ministerille meille vastaanotto. Tässä muuten on monelle kunnanjohtajalle, kun ne joskus sanoo, että ei niitä ministeriä pääse edes tapaamaan. Mä sanoin, että ministeri istuu niin kauan kuin eduskuntaryhmä hyväksyy, ja sen maakunnan kansanedustajat on aika ratkaisevaa, että se kyllä sieltä aika löytyy. Ja niin painottiin eduskuntatalolle tapaamaan Sunkvistia, ja Sunkvisti sanoi, että minä en ole vielä oikein kerinä tuohon asiaan paneutua, mutta tutkitaan se uudelleen ja yliolle, että ei nyt puhunut, että otetaan konjakin, mutta otetaan hyvät kahvit, että kyllä tämä asia menee. Arve taisi varsinkin arvella, että ei tämä saa. No sitten se eteni niin, että ylijohtaja Rekolo soitti kerran ja haukkui minut ja tämä meidän hankki, että tuommoisia siellä pienessä kunnassa porhallattiin ja yhteiskunnan varoja haitteja ja kaikkea. Ja sanoi, että mutta me nyt keskustellaan, ministeri on ollut paljon ulkomailla, ja nyt keskustellaan parin päivän sisällä tämä asia. Ja sitten tuli päätös, että no, annetaan myönteinen päätös ja hyväksytään. No. Eli olit aika siskeitä kyllä. Joo, sitten oli oma tarinansa se, jonka Martti ja osin Undoli sitten vielä veteenä, kun mä jo läksin Kangasniemelle, että kylävainio löytyi sitten. Mistä pakottaminen? Työ sitä aikaan, kun sitten kylävainio oli silloin jo. Joo, se, niin kyllä. Kyllä se oli aika ihmistä se, kun ensimmäinen yrittäjä, niin hankaluuksista johtuen sitten pois. Sitten tuli Keski-Suomen puutuote, taisi olla se, joka siinä tyssä sitten. Ja sitten aika lehdistö jo aika lailla kiinnostua, kun ne saa-alat, että tuossa näillä ressut alla, niin kuka on sinne tuonne ja kuka ne omistaa. Ja ne ei saanut oikein sellaisia vastaavia. Sitten no se tietysti on koko ajan siinä painimassa. Sitten se on vielä sitten se kehittämisryhmä siinä alkuperässä muodossa Oulusta kyläpainimassa. Kyllähän ne nämä kunnanhallituksen nämä tuli sinun 73. Niin kyllä varmaan tietty semmoista kunnanhallitusta ollut, jossa ei jotakin yrityssopimusta kehittämisryhmä sinne tuonut. Kyllä se aika laukasta oli se homma. Ja sitten vähän ajettiin niin kaksilla rattailla sikäli, että nämä kehittämisasiat, niin tosiaan kehittämisryhmä eri aatteessa, kun kehittämisryhmä oli, niin kyllä valtuusto ja aika suuri yksimielisyys siinä. Ja toisinaan vähän pitempään. Sitten kun ruvettiin ostamaan koulutarvikkeita ja muita näistä paikallisista kaupoista, kun
Arnesaastamon vilakahallituksessa ja Yrjö Jaskelän E-liitteen hallintoneuvoston puheenjohtaja. Niin silloin napsahti äänestys kyllä ja näin muistin ehkä ensimmäisiä syksyllä vastauksia. Niin minun kumpikin oli ehdottomasti sitä mieltä, että meiltä ja niin, siinä istuttiin niin Arnesaastamon hyvin uutena siellä. En tiedä miten Arne varmisti sen, että hän sitä pöydältä tuolla. Mutta muistat kenen mantaa sinne istuttiin. Ei tule mitään Sörmiä. Ja kyllähän sitten kun yhtä, silloinhan te kansanterveyslaki tuli kanssa, niin silloin kuntayhtymä tai kuntaliitto, kansanterveyskuntaliitto vielä vain kanssa. Ja kyllähän ne sitten kun sinnekin valittiin aina luottamushenkilöitä ja muita, niin kyllä se silloin ihan perinteinen demokratia toimittaminen on aika juttujakin. Mutta nämä kehittämisen oli niin kuin, tavallaan sen arvostelun yläpuolella sitä, että ja eihän sitä aina sen nähty tässä valtakunnassa viimeisen hallituksen aikaan, että mitä on tämä julkisen puolen päätöksenteko ja mitä on sitten kun yksityisen puolen päätöksenteossa tulee päättäjä, niin se ei taho ihan hämmätä. Silloin kun sahan takausta annettiin, niin oli ensimmäistä kautta valtuustossa ja ensimmäisiä vuosia. Eihän mitään ymmärtämättömän luottaa toisiin ja luottaa tähän kehittämispäätökseen, niin sitä vaan ei varmaan en muista, että jos keskustelu ei ollut valtuustossa, että se hyväksyttiin, se on niin hyvästi jo niin tavallaan valmisteltu, että se sitten vaan ihan hyväksyttiin lukisematta ja oltiin onnellisia, että on saha riittää tuossa. Tähän voisin vielä sanoa, että minulla jää Eino Vallan puheenvuoro jossakin valtuustossa erityisesti mieleen, että Eino sanoi, että onhan meillä näitä muitakin asioita, että kuumisetat hoitaa nämä elinkeinoasiat ja onhan meillä paljon muuta kunnollista asiaa, että me puutarojaan näitä muita kysymyksiä. Kieltämättä se oli semmoinen ehkä se, että tehän olette tutustuneet niihin asioihin ja yrittäjien. Mä vähän väittäisinkin sitä, että kun tietenkin tämmöinen yritystutkimuskäytäntö tuli Keralle ja tuli. Ja se mitä Paavo puhui tästä yhteishengestä, mikä siellä kunnassa oli, niin sehän oli siis todella loistavaa. Ne jutut oli ihan mahdottomia. Ne ei ollut kauhean seksistisiä aina, mutta ne oli hirveän hyviä. Mutta se, että se aika ei ollut kovin helppo aika, eli Harjusuksi oli konkurssissa just ja oli rakennettu useita vuokra-asuintaloja ja ihmiset putosivat silloin ihan täysin tyhjän päälle. Ei olekaan enää työtä. Asunto on kyllä, josta pitää vuokraa maksaa. Et miten sitten näistä tämmöisistä vastoinkäymisistä selvittiin? Ei se business aina ole bisnestä. Paavo muistaa niitä. Ne tietysti on ne takaisin. No Harjusuksi ihan kuitenkin se, että silloin tässä on ollut puhe, että tämä aluepolitiikka ja kehityspolitiikka, niin se on kuitenkin niin voimakkaana tukena, että siitä sitten uksihan siitä nousi ja tosi työpaikkoja vähempi. Ja ja kyllä minusta keitelleen se kehittämisvaihe, mutta sitten kun niitähän periaatteessa enemmän tai vähemmän viisien kautta, paitsi tuo sahaa. Niin kaikilla muilla on silloin ensin Harjusuksi ja sitten Pormisettimä, niin silloin 80-luvun alussa ja sitten no Liimakäteen ei ole tietysti niitä vaikeuksia, joista osuutuksessa kertoo. Mutta se monissa kunnissa, joissa silloin tätä samanlaista kehittämistä harrastettiin, niin sitten näin takaiskuin, niin sitten alettiin syytellä ja ehtiä syyllisiä. Ja sitten se siinä vaiheessa, kun on konkurssi ja yritys ja alat painaa päälle, niin
jos ei siinä löydy sitä yksimielisyyttä, niin se kyllä hiippuu. Mutta Keitelen vahvuus on se, että ei lähdetty etsimään mitään syyllisiä, vaan riittiin ratkaisuja, miten mennään eteenpäin. Ja kyllähän se, niin kuin Eevakin sanoi, niin taloudellinen tilanne tietysti sitten 80-luvullakin, niin se on tosi vaikea, kun sitten piti rakentaa jäteveen puhdistamolla ja sitten lämpölaitosta, kun sahaa yhtä aikaa ja urheilukenttä ja siellä sitten kuitenkin 80-luvulla niin alle 4% on työttömiä, että työllisyys on niin hyvä, niin sitten kunnassa tietysti keskusteltiin paljon siitä, että ihmisiä käy muualta töissä, että miten paljon kunnan kannattaa satsata uusiin työpaikkoihin, jos niin ei ole meillä hyötyä, vaan muualta käyvään töissä, niin se just niissä vaiheissa, kun harmisikin konkurssi ja nämä, ja sitten nämä sairaalaan nämä isot perinteiset hankkeet painopäin, niin se taloudellinen tilanne on niin tosi tiukka, niin se varmaan sitten vähän muokkista ja järjestää. Ja vielä lyhyesti tuon harjoituksen loppuvaiheesta, niin tämä tietysti oli se, että tämä koko toimintahan meillä rakennettiin puusuksien varaan ja rakennettiin lämpökeskus sitä varten, että siihen voidaan liittää, niin kun liitettiin sitten tämä varkkutehdas samaan lämpökeskuksen piiriin ja niin edelleen. Ja silloin 1974 Vaalunin MM-viidoissa tuli tämä lasikuitusuksen vallankumous, puusuksen markkinat tyssäytyivät aina totaalisesti noilla hiihtomarkkinoilla. Ja meillähän täällä sitten yritettiin tehdä voitavamme, että ruvettiin tekemään lasikuitusuksiakin, saatiin muun muassa Susikalle Oikarainen hiihtämään kerran SM-viestissä Iisalmessa aika hyvin. Ja sitten meidän leinit hiihti myöskin tuolla Leijoniemen viestissä hyvin ensimmäisellä lasikuitusuksilla, mutta ei niillä keritty enää markkinoille. Kyllä silloin tuli nämä Visserit ja Knaisserit, niin kuin näkyy Iivoki siirtyvän Visserin mieheksi tänä päivänä ja niin edelleen. Ja Kera oli siinä harjoituksessa osakkaana. Kerasta oli kaksi hallituksen jäsentä, hallituksen puheenjohtaja. Minä olin loppuvaiheessa ainoana kunnan edustajana siellä hallituksessa. Siinä oli alussa oli kaksi Saastamoista, Arne ja toinen Saastamo. Reino. Arne ja Reino oli. No, tässä oli yksi mukava asia, kun niitä jäi niitä sosiaaliturvan maksuja, niin nehän jotain hallituksen jäsenet. Ja hän rapsautti sitten asiantuntija Keran varatoimitusjohtaja Vuorikarille sakot ja meidän maanviljelijän jäsenet vapautu. En nyt sano minkä takia. Yritys vastusti. Sitten me annettiin suksia Vuorikarille yrityksen puolesta sitten, kun hän maksoi niitä sakkoja. Ja silloin oli sitten Esko Ollila jo Keran toimitusjohtajana Loikkasen jälkeen Ahti Karjalainen hallintoneuvoston puheenjohtajana, kun Helsingissä Kera piti sellaista ratkaisevaa kokousta, että Harju Suksi lyödään konkurssiin. Ja otettiin siellä sitten Keran kokousta ja sitten sieltä toimitusjohtaja Ollila tuli ja tuli sitten, että tuli sinne pöytiin ja sanoi, että älä hätäile, että kyllä meillä on Karjalaisen kanssa puhuttu jo, että sieltä on teiltä lähtenyt tuo vuorineuvos Karttunen sieltä. Ja niillä on tämmöinen uksi, jota oltiin jo aloittamassa tuolla Oulaisissa, siellä on tontti tasattu, mutta tehdään niin, että siirretään se Keiteleelle. Ja Oulaisten kuntahan teki siitä kantelut ja saatiin uksi jatkamaan sitten niissä tiloissa, missä harjoituksi loppui. Ja nyt sitten oltiin kuin me syyllisiä, että me myytiin sitten Hormisetin toimitusjohtajalle tänne rakennettu talo tuolta rannalta. Ja minä en siihen koskaan sitten vielä, vaikka se oli niin kuin pieni uimahaltaan perusta, niin se oli varastona. Mutta sitten toimitusjohtaja rakenti siihen pienen uimahaltaan ja baarikaapin. Ja hän ei tainnut oikein muistaa enää mennä joka päivä töihin. Se meni nuriin, mutta Seppo Ahonen pääsi sen jälkeen. Mehän oltiin Sepon kanssa puhelinyhteydessä ja parhaita tuttuja. Ja Seppo kuhtui tuonne Hankamotelliin kabinettiin kerran Hankasuomelle, kun Seppo oli jo Tervon teollisuudessa. Ja Seppo
ajattelin semmoisia laskelmia, että kun hänestä näytti tuo semmoinen katolistikoinen teko, että se olisi voinut olla hyvä viihdys tuolla Herrassa. No en mä tässä enempää halua sanoa, että nyt on sinun aika yrittää. Ja sen on päässyt aloittamaan sitten. Ja näin siinä aina, kun siis täällä just tämä, mitä Paavo puhuu, niin ei ruvettu sitten kauheita syytöksiä, joo, että kun on tuommoinen ja tuommoinen riski otettu ja nyt se jää. Nyt tuo yritys ei onnistunut, vaan se on jatkettava. Se on jatkettava vielä tulevaisuudessakin eteenpäin. Ajoin tuolta tuon lenkin ja katselin sitä tienvartta, että on se ihan valtava alue, kaikkinensa tämä saha-alue. Ja muutama vuosi jäi välillä, kun oli tulossa kylävainiota tapaamaan, niin etin, että missä pirussa täällä on se pääkonttori. Traktorimies sanoi, että se on siellä lähellä, missä se laulaa se oma kotit. Edelleen. Pääsevä oli. Eikö tästä yksimielisyydestä vaan sen verran, että haluaisin sanoa, että sitten kun tosiaan tulin myöhemmin, niin kaikki nämä yritysasiat oikeastaan siinä sahan takauspäätössä oli mukana. Sitten alkoi sitten se rakentaminen, eli tämä julkisen rakentaminen siihen mennessä ei ollut oikeastaan niin kuin rakennettu mitään. Että ensin varmaan tämä kirjasto tuli ja sitten tuli terveyskeskus ja sitten päiväkoti ja sitten samana aivana Jorman Huhtonen vihki päiväkoti ja sitten perusvuorosuihin näihin vanhusten taloihin ja sitten kyllä ja sitten tuli tämä liikuntahalli, eli 100-vuotispäätöksessähän kunta on tehnyt sen päätöksen, että tehdään rakentaa liikuntahalli 20 vuotta siitä sitten meni ennen kuin se sitten monitoimitalon nimellä sitten 120-vuotisjuhlia sitten valmistui ja sitten vihittiin ja sitä asti on vasta käytössä, mutta että silloin kun tuli näitä rakentamista, niin kyllähän kunta velkaantui hyvin paljon ja me oltiin aina johtavia. Kun tottiin näitä Pohjois-Savon kuntien tilastoja, niin siellä me todennettiin aina ensimmäisenä suurimmat velat oli meillä, mutta ei myös sitäkään lannistuttu eikä koskaan niin kuin siinäkään tullut sellaisia syytöksiä. Yksimielisesti todettiin, että me tarvitaan nämä rakennukset ja ne tehtiin ja velat sitten on aikanaan maksettu ja ehkä listeekin on tehty, mutta oli tärkeää saada kuitenkin tämä julkiset rakennukset. Ja sitten kun oltiin rakennettu nämä, niin sitten ruvettiin naapurikunnissa rakentelemaan, että meillä on niin kuin valmiina tämmöinen info täällä, kun silloin sitten saatiin tämä rakennuskuitu, mutta nythän on sitten peruskorjattavissa jo monet asiat sitten tässä eteenpäin, mutta se yksilöllisyys on ollut sellainen asia. Tietenkin henkestähän sitä on puhuttu ja puhuttiin silloin jo 80-luvulla ja kyllä sitä puhuttiin vielä, kun minä lopetin, niin vielä Keitelen hengestä puhuttiin silloinkin kasvuutta lopetin valtuustossa siihen päivin puheeni, että säilyttäkää tämä Keitelen henki ja on tainnut säännön. Haluaako joku yleisöstä kommentoida näitä aikoja nyt tässä? Kun muistuttu tämän 70-luvun taloudellinen kehityskin, että mä oon tässä kummisen kirjan loppuun pannut tämmöisen taulukon, niin 71, niin veroäyrimäärä laski meillä 1,1%, eli se oli laskeva. Mutta 70-luvun lopulla oli tämmöinen tilanne, että 75 äyrimäärä kasvoi 35% seuraavana vuonna, 31, sitten 29,5, eli 3 vuoteen verotulot kaksinkertaistuvat suunnilleen. Se oli se 70-luvun lopun vuosi. Se oli meillä Erkin kanssa sitten aika helppoa sosiaalisihteerien ja muiden kanssa tehdä budjettia, että pankkaa 10% joka paikkaan lisää siihen, sillä se budjetti syntyi. Muistan sitten, kun Kangasniemellä oli jo se vaihe, jolloin piti tehdä miinusmerkistä budjettia, niin siellä Mikkelin kaupungin johtokin, kun semmoinen toteutettiin Kangasniemellä, niin sanovat, että eihän se ole mahdollista, ei kunnissa, eihän pystytä tekemään miinusmerkistä budjettia, tiedän, että edellistä